Aurinko nousee Kreikassa. Sama aurinko, joka vuosituhannet on saanut marmorin hohtamaan ja meren kirkkaana läikkymään. Vuosituhannet on Kreikan aurinko noussut itäisestä Egean merestään, tavoittanut vuorisen maan korkeimmat huiput ja matalimmat laaksot, jumalten asunnot ja ihmisten asunnot. Aamut ovat valjenneet pylväitten ja päätykolmioitten noustessa, temppelien kohotessa kaikkien jumalten kunniaksi ja tulevien kansojen kulttuurien lähtökohdaksi. Eurooppalaisen kulttuurin aamu on valjennut varhemmin täällä. Sen aurinko on noussut korkeammalle keskipäivällä. Merestä noussut Kreikka on meren lapsi. Meri on sen isä, joka on kurittanut, ja sen äiti, joka on hellinyt. Tämän päivän kreikkalaisten laivat kalastavat, kuljettavat turisteja ja käyvät kauppaa. Varmaa on kuitenkin, että niitä vaanivat samat tuulet ja samat pyörteet, jotka uhkailivat Troijan lähtiöitä 3000 vuotta sitten. Rannikon kalastajakylän vaatimaton, onnellinen vanha mies on kutonut verkkonsa juuri niin kuin hän on nähnyt isänsä verkkojaan kutovan. Hän elää merestä, hän tietää sen tavat. Odottamattomat oikut hän laskee ehkä esi-isiensä tapaan jumalten leikeiksi. Välimeren ilmastossa kukat kukkivat kauniimpina ja hedelmät kypsyvät painavampina kuin muualla Euroopassa. Luonnonläheinen ja yksinkertaisiin ulkonaisiin olosuhteisiin tottunut maalaisväestö elää vielä niin kuin ennen. Maatalousmenetelmät ovat alkukantaisia ja viljelysten onnistuminen vaatii juhrautuvaa aherrusta. Vielä elää kreikkalaisista 2/3 maaseuduilla hankkien leipänsä tupakan, puuvillan ja hedelmien viljelijöinä. Lammas- ja vuohilaumat kuuluvat eittämättä myös Kreikan elävään kuvaan. Atenalaisia on nyt 2 miljoonaa, tilassa johon ei kuuleman mukaan sopisi kuin 0,5 miljoonaa. Vain keskikaupungilla ei ruuhka ole tällainen, eivätkä ruuhkan aikaansaajat suinkaan kaikki ole atenalaisia. Maitse liikkuvat turistit tulevat enentämään Atenan liikenneruuhkaa. Maa ja kansa tahtovat kilpailla muiden kokoistensa kanssa ja antaa kilpailussa kovan vastuksen. Kreikkalaiset tietävät aivan yhtä hyvin kuin kaikki muutkin, että taru on hyvä olemassa, mutta se ei suinkaan elätä. Karulle maalle ja vaativille olosuhteille pystytään tarjoamaan peräänantamaton vastus, kun taustana on tuhansien vuosien tosi taru ja rohkea pyrkimys eteenpäin. Monenlaisia ovat ne maisemat, joista Kreikka tunnetaan. Delfoin näköaloista poikkeaa Pireuksen satamakin, jonka liian monet yhdistävät Kreikan nimeen ainoana esimerkkinä sen erikoislaadusta. Totta on, että juuri täällä laulettiin ei koskaan sunnuntaisin, mutta se ei suinkaan ole Pireuksen ainoa laulu. Voimakkaampana kuuluu puuhakkaassa satamassa jatkuva työn ja toimen musiikki. Laivoja lähtee ja tulee, niitä lastataan ja puretaan. Kreikassa ei tarvitse etsiä nähtävää. Tahtomattaan tulee vähän väliä raunioille ja entisille suuruuden ajan merkkipaikoille, mutta myös uutta on rakennettu. Ei kukaan kuitenkaan väitä, etteikö maan kauneus ja rikkaus perustuisi nimenomaan antiikin sille jättämistä muistomerkeistä, tarusta ja todesta, merestä ja auringosta. Sininen ilta laskeutuu auringon painuessa mereen, Poseidonin temppelin raunioilla, Suunionin niemen kärjessä, Egeanmeren rannalla. Se sama aurinko, joka nousee ja laskee ja näkee kansansa elävän ja kuolevan. Se sama meri, joka liplattaa hellien rosoista rantaa ja karaisee tuulinen ja tyrskyinen punakallioisten saarten asujat. Siellä on Kreikka, auringon ja meren perillinen.